sitten viimeinkin tullut tota kesää ja täytyy käydä tuolla hakemaan noita, vähän noita maalaus semmosia juttuja, että huomenna alkaa se maalaushommani. Mulla oli kaikki oli likaisia ne trait semmoset, mitä mä käytän, kun heitetään aina pois, niin haki muutaman semmosen uuden tuolta. Joo, tosiaan on hieno päivä nytte. Tässä olisi muuten näitä daatseja tämmösiä. Hieno värinen tämä. Mitä se vie muuten bensaa? 14 litraa sadalla kaupungissa ja 7,8 highwaylla. No ei se mikään erikoisen hyvä ole. Joo, komea värine. Mitäs tässä on muita värejä? Tossa on tommonen violetti vai mikä tää on? Näissä ei muuten vieläkään ei ole noita lukollisia bensatankkeja. Amerikkalaisissa autoissa ne ei ole vielä keksinyt, että pitäisi olla lukko. Harvoissa on, jos on. Joo, ton värinen. Sitten täällä on vielä tämmönen. Tossakin olisi hieno. Se olisi ainakin näyttävä. Isot on tajerit kanset. Aika hyvän kokoisia. Tossa on muuten Hemi. Toi on Hemi koneella tämä. Tää on tavallisella, että tää ei oo Hemi, mutta täällä on vielä tämmönen hopeenvärine. Jotenkin tää hopeenvärine ei oo nätti väri tämmöses, eikä toi musta. Musta auto mä en ottais enää toista, mulla kerran oli ja se oli hirveen pitää puhtaana. Eikä tääkään musta, tää ei sovi ollenkaan tämmöseen autoon niinku. Oikein hyvin tää tämmönen hopeen harmaa. Ne on kaikki automaatteja. Joo, jokainen on automaatti. Tää oranssi olisi kyllä hieno. Hieno värine. Täällä on vissiin. Nää on kaikki samoja tässä. Kyllä ne varmaan kaikki kasikoneella on, mutta toi 11, mikä on toi RT tossa, niin siinäkin oleva Hemikone. Tossa on musta. Nää on vähän niinku noi poliisiautot. Eiks niillä on vähän tän tapasia täällä? Tää ei vie ku. Tää vie vaan 12 litraa. Parempi kääsylle. Mikäs siinä on muuten? Base toi price on 27 000. Ja sit siihen tulee kaikkia noita lisää. Sirius satelliittiradio 350. Onkohan noikin kaikki tärkeimpiä? Koko hinta on 31 000 kaikkien lisävarusteiden kanssa, mitä tässä on. Siellä on noin paljon, kaikki on sähköllä, nahkaa. Joo. No, kyllä se aika kova hinta on, mutta $31,000, mutta kyllähän siitä voi tinkiä sitten. Täällä on muuten sitten näitä, millainen se tosiaan pitäisi olla auto, niin se pitäisi olla tämmönen lava-auto. Tässä ei joku kuuden jalan lava, mutta ainakin mitähän tommoset renkaatkin maksas. Tää on 5,7 litranen Hemi. Siinä on kyllä isot noin renkaatet. Joo. Kyllähän tämmönen, nää pitäisi olla aika hyviä nämä daatsit nykyään. Ne ei oo enää niin huonoja kuin ne oli silloin aikoinaan, joskus 80-90-luvulla. Sen jälkeen kun nämä uudet mallit tuli. Tässä on muuten dieseleitä. Tämmönen dieselikin olisi ihan hyvä. Siinä on toi Cummins'in turbodieseli. 2500 Ram Heavy Duty. Joo, sekin on neliovinen ja tää on kyllä vähän liian raskaset mun mielestä. En tiedä. Onks toi toinenkin dieseli tossa? Joo, siinäkin on dieseli toi. Tommonen turbodieseli Cummins'in. Kunnon koneella eikä millään mopomoottoreilla. Autossa pitää olla kunnon moottorit. Tuolla on niitä iso rivi tonne päin näitä daatseja. Siinä on yksi myyty tommonen valkoinen. Joo, tommonen keltainen olisi. Tää olisi hieno väri. Se näkyis. Turbodieseli.